Haluaisin todella tietää, mitä syöt. Onko se jotain, mistä todella pidät? Se on voileipä, leipä päällä, leivän päällä, en tiedä. Oi, leipä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko se yksinkertainen voileipä vai onko siinä joitakin herkullisia aineksia sisällä? Kyllä, annekset ovat yksi leipä ja toinen leipää. Okei, vain leipää. Ehkä yksinkertaisella täytteellä, kuten voilla tai jollain vastaavalla, eikä niin? Ei leipä voileivän sisällä. Ymmärrän. Joten se on kuin voileipä toisen leipäviipaleen sisällä. Se on mielenkiintoinen yhdistelmä. Kyllä, ehkä voit vain kuvailla makua tai rakennetta. Luuletko, että se on pehmeä, rapea vai jotain muuta? Se maistuu leivältä. Se kuulostaa järkevältä. Luuletko sen toimivan hyvin vai ajatteletko lisätä jotain? Saatan yrittää lisätä vähän enemmän leipää ensi kerralla.